Pitäydyn siinä ensimmäisessä, minkä sanoin, koska se tuntuu viehättävältä. Auervaara on seikkailut Ruotsissa. Joo, Laaksosen Jukkaa lainatakseni. Heippa vaan kaikille, tuli miinuksia. 300 pistettä miinuksia. Siinä meni viimeiset. Kyllä näin kävi. Mutta! Minkä Matti valitsi? Hän valitsi sen juoruhomman. Juoruja. Mutta rakoilee. Monikaan ei tiedä no. Matti Kyllösestä sitä. Me tiedetään hänen urheiluselostaja-ansiot, moottoriurheiluansiot, mutta hänelläkin on ollut pimeä puolensa rokkiohjelman puikoissa. Katsotaan. Hei kai. Siirrymme matkalle paikassa ja ajassa. Siirrymme lounaiseen Skotlantiin. Siellä pistää mereen karunsorttinen Kintaarin niemi kohti Pohjois-Irlantia. Aaltojen ärjöissä ja säkkipillin vienosti pihistessä laulaa meille Wings-yhtye Malop Kintaarista. Se oli kyllä. Mulle on vannotettu, että tätä arkistosta, tätä ei enää löydy mistään arkistosta. Se oli niin kaunista, että siinä Martti Jukolakin kalpeli. Hei, mutta kysymys liittyy siihen, että aina ei sanat riitä kertomaan urheiluselostuksessakaan. Ja katsotaan, mitä hän täällä käsin yrittää ilmentää. Sun pitäisi arvata, mitä täältä tulee. Siinä on sitä säkkipillin pihinää. Helppo. Vuorojohtaja. Oliko tämä jostain Kyllösen selostuksesta vai? Joo, kyllä. Kyllä. Eli mitä Matti yritti tässä ilmentää? Mm. Meillä on selvästi muuten vaikeimmat tehtävät koko ajan tässä kilpailussa. Niin, me huomaan, koska itsekin on ihan pihalla. Se niin. Otin hieman miettimisaikaa. Sä kerroit tässä varmaankin Kimi Räikkösen tulevasta kaudesta, kuinka vaikea. Siis, tai se tulee olemaan erittäin polveileva ja siinä on erilaisia muutoksia sen kauden aikana. Et katsotaan, millä tavalla Kimi niin kun pääsee tähän formulasirkukseen sisään. Onko meillä vastaus kuvanauhalla siellä myöskin? Tuleeko se sieltä? Ei. Minähän kerron, että se oli niin lähellä totuutta, että ohjelmastamme muodostuu lopulta vielä Ben Hur-tyyppinen spektaakkeli. Näin, hän puhui nimittäin suomalaisten formulakuskien ylä- ja alamäestä. Hyvä Antsa! On se hyvä, että tässä porukassa yksi pärjää. Kyllä. Ja nyt katsotaan äänen kanssa. Mä otin yhden, kaksi paukkua siinä, sit mä sanon, että ei enää. Ja. Hyvä. Oho. Oho. Missä on kyrö? Täällä. Näin. Kato. Voi hienoja esineitä. Kaikkein järeimmät. Helppo. Ja tuolla sä voit huiskuttaa kotiin. Joo. Kaikkein järeimmät. Joo. On palkinnot tullut alaspäin tässäkin. Joo. Ja kysymys on. Kysymys kuuluu, että mitä hän näistä voisi kysyä? Ei vaan, mikä esine liittyy häneen ja millä tavalla? Antsa tulee töihin yleensä viiskulmaa, sillä on tällainen pakki kainalossa. Pakki kilistä. Se ei ole kyllä sitä maailmaa. Palomiehen. Miten se Heinolassa muuta? Ei siellä mitään VPK:ta silloin ollut. Lohjan Ruduksella kaivostyössä ei. Tämä suhti. Antsa on kyllä siisti mies, jämpti mies. Kyllä mä lähtisin siitä, että se urheilijamiehellä pitää olla aina jotain hyvin lukitussa ja näin. Kyllä sitä, siis tämä on. Voi. Jaha. Ei ole tämä, eikä tämä. No kyllä mäkin hänet näkisin minihameessa, pikku midinetti olisi taustalla ja hän sipsuttelisi pyyhkisi pölyjä, mutta ei. Se on tämä. Olit lähellä. Niin. Kyllä se siinä kolkutteli. Miksi täällä on muuten totta. Vettä, että ei siinä mitään? Oli vettä. Näin. Tähän sopisi laulun nimeltä Water Feeling. Mehän sammutaan tänne. Miksi tämä? No Martti oikeastaan viittasi. Mä oon ollut aidosti tosiaan palomiessairaan kuljettajana aikanaan Heinolassa. Toista vuotta kaiken kaikkiaan. Niin, VPK-miehiä katsoi. Tämä on jäänyt nyt rekisteröimättä. Eikä pelkästään VPK-miehiä, vaan ihan oikein palveluksessa. PK-miehiä. Näin, tilanne on niin jännittävä, että siellä
Stand up, wake me up before you go, ihmiset. 6 pistettä, 6, 6, 6, 6. Te keräsitte 7 ja pojilla on toistaiseksi 12, kunnes ne otetaan sieltä pois. Ja me käydään tässä välillä katsomassa uutiset, eli niin kuin on tapana sanoa, heippa vaan kaikille ja me nähdään sitten uutisten jälkeen leikin varjolla. Tervetuloa takaisin Leikin varjolla ohjelmaan, ja koska Suomi on kaksikielinen maa, Jari Puhakka kertoo ohjelman ruotsinkielisen nimen. Jari Puhakka, ole hyvä. Bara på skoj show! On se. Se on varmaan sämplännyt ton tonne koneelle. Se kuulosti niin hyvältä. Tilannehan jäi tänne todella kutkuttavaan vaiheeseen. Heippa vaan kaikille taas. Ja pojilla täällä, Kyllösillä ja Mertarannoilla, on 7 pystykoomikoilla, stand-up sellaisilla 6, ja yllättäen puolet enemmän, eli 2 teistä on johdossa. 12 siellä, Hessu Ilander, Jukka Laaksonen. Ja nyt tämä kaksikko siellä kääntää edessään olevan valokuvan ja katsahtaa sitä ja pohtii, kehen näistä 4 persoonasta tämä valokuva voisi liittyä. Ja te ootte niin kuin ette oiskaan. Ja ääneen saa mutista. Mäkin osaan imitoida kaikkia maailman ihmisiä, kun ne kuiskaa. Tuossa katsoo noita raitoja vähän siellä täällä. No niin, mokkineet. Joo, siinä on Adidaksen tämmöiset alkuraidat. Vatsan kohdalla. Niitä tarkoitit? Joo, niitä. Joo. Ja sitten jalat. Hyvä on pyykkilauta. On, ja jalat naismaisesti sisäänpäin. Joo, verinaismaisesti. Joo, verinaismaisesti. Ja ilme tollanen heti. Joo, kahden positiivinen. Joo, heti. Ei jaksa se viittiä. Olisiko se näin muuten? On se. Meneekö tuohon? Onko Antsu? On, sano. Saanko mä sanoa? Saat sanoa. No kyllä se, tämä, niin kuin nytkin katsotaan tätä Antero ilmettä, niin ihan samanlainen. Oh. Onko tämä Antero Mertarannan kotialbumista? On. Hieno. Se on meidän Japu. Japu. Japulle. Terveisiä Japulle. Hienoa. Näin, olkaa hyvä. Kuka omistaa tällaisen valokuvan? Kauhea. Pikkujoulupukki. Jaa, katsotaan nenät. Katsotaan nenät. Sulla tuossa on toi Tyrannoden perserakki jäänyt täällä. Mut se ei välttämättä ole kyllä missään roolissa tässä. Niin. Privaatit päällä. Ketä sä san arvaisit? En mä tiedä. Rohkeasti vaan, hyvin se menee. Jos täytyy sanoa, niin... Mulla tuli toi Heikki. Leo Lastumäki krapulassa, mutta... No. Onko? Aika vissi. On vähän tullut otettu. Meidän sama aika. Sano se. Kun se ei oo täällä nyt. Ei niin. Niin tota... Mutta tuolta... Tuolta on niin... Mä sanoisin ton Heikin. Sanoitko sä Hessu? Joo. Mistä sä voit tietää? Onko tää pukki Kaalimaan vartijana? Se on ihan oikein, mutta en minä oo siinä. Niin sitä. Niin mut kuitenkin. Sitten seuraava kuva, jota katsoessaan pojat ovat pihalla kuin... Oho, kuin lumi. Niin. Kyllä veti hiljaiseksi. Tää on tosi rauha. Tämmönen on helppo. Tää ihan kuin meidän pihalta kyllä aamulla. Mä en ole ihan varma, onko henkilö itse kuvissa. Yrittäis tarkentaa. Ei siellä näy. Krissi ei tämmöseen pysty kyllä missään tapauksessa. Saati isänsä, että keskelle se ei mene ainakaan. Keskelle se. Entäs tää suokas, eikö sillä on jotain jälkikasvua myöskin? Että nimittäin Laaksosella teillä on lunta edes, että se ei voi olla sieltä myöskään. Että tota... Otettaisko me tää... No sano sinä nyt rohkeasti. Mä olisin... Joo. Tarjotaanko... Joo. Kyllä se varmaan sinne saa. Riku Suokkaalle tätä. Joo. Onks tää sun lumiukko? No se on meidän Millennium lumiukko. No niin! No, kaikki tiesi kaiken! Aika hyvin! Teillä on hyvä kuvanlukutaito. Ja nyt keskitymme arkistojen aarteisiin ja tässä arkistopätkässä
vuodelta 1845 esiintyy Hessu Hilander. Tai katsotaan, kuka siellä puhuu. Ja seuraava kappale eduskunnassakin erittäin pidetty. Saulitykkäiseltä. Jopa Esko. Hidas, jopa jäykkä, tumma, Louis Armstrong. What a wonderful world. Niin kuin huomaatte, yleisö ulvoo naurusta. Täällä. Joo, ja tuolla. Okei, nyt herrat imitaattorit eivät saa puhua mitään. Te pohditte. Hän matkii monia ihmisiä, mutta mikä on sellainen eläin, jota hän mieluusti matkii ja se paukahtaa sieltä aina melkein ensimmäitteenä? Eikä ollut What a Wonderful Bird vai? Mietintä myssyt päähän. Lalas. Tulee täältä. Aurauksia vaan. Elikkä mitä elukkaa Hessu matkii mieluusti? Kastematoa. Hyvä arvaus. Sä sekoitat nyt toi liero-osaston ja poliitikot taas. Se jäi se päälle. Tosi vaikea. Vähän tässä pelataan niin kuin tämmösten duppauselokuvien puolelle, että löytyykö se eläinhahmo sieltä, Disney. Niin kuin oma sä et ajatus. Saa Matti kysyä, sun täytyy vastata. Niin, mä vaan peilaan tässä sellaisen kymppitonnissa, mutta kymppitonnissa. Pääsetkö nyt jonkunnäköiseen lopputulokseen? Eikö, mä ajattelin, että heitä se oma veivaus myöskin tähän. Kysytään uusiksi, sanokaa joku eläin maailmassa, niin me päästään eteenpäin. Mikä tahansa elukka, the animal. Otetaan, me vastaamme porsas. No niin, täältä tulee nyt vastaus. Mistä se on? Niin, eikä me esitellä tämä koira kuitenkin. Kilttikoira. Eli hän puhaltaa vessapaperin rullaan käsittääkseni. Vai mitä siinä tapahtuu? Koira on koira. Ja nyt on se kettu. Menemme jälleen arkiston aarteihin. Riku Suokas lausuu meille nauhalta mietelmän. Aha. Ikinä ei ole yleisön vika. Aina on koomikossa vikaa, jos ei yleisö näy. Kiitoksia ja muistakaa, että televisio on huonekaluuta, teatteri on elämää. Kiitoksia! Näin, eli aina on koomikon vika, jos yleisö ei naura. Mutta nyt kysymys kuuluu, ja te ette saa vastata, etkä edes sinä vaikka tietäisit. Tähän tiesit sen yhden urheilukysymyksen. Niin tiesin. Voi aika hyvin tiedän. Kyllä. Joo. Okei. Eli ekaksi Hessu ja Jukka. Meidän stand-up-koomikko vertaa stand-up-komiikkaa yhteen urheilulajiin. Mihin urheilulajiin hän vertaa sitä? Ja sama teille. Sen hengästyy. Sen tietää kyllä, mutta onko se paini? Jos sovitaan, että ette puhuisi yhtä aikaa vaan, että... Niin. Heippa vaan. Sinne. Arvauksia vaan rohkeasti, koska ei tästä... Vaan kaikille. Niin sä kysyit meiltä. Mä kysyin joo. Ai nytkö tää tuli jo mulle? Tää tuli niin nopeasti. Joo. Tää tulee niin hyvää musiikkia. Joo. Kyllä se varmaan kyllä meidän täytyy. Mennäänkö me siihen juoksulle? Haetaan nää korvaille. Niin, sitä samaa mieltä. Kyllä meillä. Kyllä, onhan se. Täytyyhän se olla. Kun on stand-up, kun vääntää kunnolla, niin kyllä siinä hengästyy enemmän kuin yleisö. Kyllä. Toivottavasti, eli maraton. Jaha. Oho. Mikä se oli kysymys? Paljonko on bii? Elikkä mihin urheilulajiin hän vertaa stand-up-komiikkaakaan? Sehän voisi tietysti olla, kun hän viittasi tässä tähän ongelmaan yleisön suhteessa, niin korkeushyppy tai seiväshyppy, hän olisiko tuo hyvää, että välillä tulee ylityksiä ja välillä tulee pahoja alituksia. Rimakauhuja tulee. Että ja mennään siihen. Mentäisikö me tolle puolelle? Koska tuo maraton tuli se jo tuolla. Se on liian helppo, koska Jukka sanoi sen, se on liian moukari, helppo. Ei ole. Mikä toi oli kyllä niin hyvä vastaus, mutta katsotaan se oikea vastaus. Kyllä me vastaamme siis näin. Okei. Teatterissa, kun ihmiset menee kattoon teatteriin, niin periaatteessa tietää, mitä tapahtuu. Eli jos menee kattoon komediaa, niin käy hyvin, ja tragediaa, niin käy huonosti. Jääkiekko-ottelussa kiinnostaa se, että ei ikinä tiedä, mikä se lopputulos on, että saattaa pettyä. Ja tämä stand-up on niin varmaan ainoita teatterin lajeja, missä on se vaara olemassa, ja siinä on semmoinen, että miten tässä nyt käy, koska ei tiedä.
Mä en ymmärtänyt mitään. Kyllä mä vähän ansaitsin niillä pistoilla. Eli jääkiekko. Tajusit sä, Krisse, mitä se puhuu? Kuka toi oli? Hoho, jääkiekko. Kyllä. Se oli yksi Salmisen kaveri. Jääkiekossakin Eppu heilahtaa. Nonni. Ja nyt. Ohjelma on ollut niin vakava, että annetaan Antero Mertarannan kertoa meille vitsi. Oho, kevennys. Jänis kevennys. Tätä odotetaan. Tiedätkö sellaista, että mitä hyvää on kiropraktikon ammatissa? En. Saa vetää lonkkaa kaiket päivät. Yeah. Kyllä se siitä lähtee. Pumppaat vaan pumppaa pikkusen ja tsemppiä kyllä. Se on aina esiintyjän vika, jos ei yleensä. Se on aina kolmikon vika. Okei, nyt liittyy Anteron antamaan lausuntoon. Saako urheiluselostaja olla hänen mielestään puolueellinen? Saako olla eikö? Jos saa, miksi saa? Jos ei, niin miksi ei? Lei, lady, lei. Hänen mielestään. Saako olla? Jos Hessu ja Jukka vaikka ekaks supisee no, siellä ja kertoo. Me voidaan supistaa. Meillä tuli heti se sama, eikö niin saa? Niin, siis saa, koska tuntien Antero, ja ollaan kuultukin häntä valitettavasti yleensä pyydöstä. Ja tullaan kuulemaankin. Niin kun tietää, että hän on puolueellinen, niin miksi, en mä tiedä, pitäisikö sitten sanoa, että ei saa olla, mutta kyllä hän on ainakin puolueellinen. Kyllä. Me lähdetään tälle linjalle. Tästä on hyvä jatkaa. Kyllä, tästä on hyvä jatkaa. Ja katsotaan sitten, tehdään nöyrästi töitä ja sitä kautta. Onkohan se puhuissa, mikä, että kuuntelija kahtaa sen jyhän? Me vastataan kyllä saa, että ei saa, saa kyllä. Koska hän on puolella, että ei ole. Kyllä me lähdetään. Että saa olla. Saa olla. Että kyllä saa. Mitäs te? Me oltaisiin sanottu myös, että saa, mutta saa, kun me halutaan olla samaa. Erilaisia. Ei saa. Saa. Siis, saa. Ei saa sanoa samaa. Saa. Saa. Ei saa. Ei saa. Ja saa. Ei silläkään ihan varmoja olla. Pikkusen heittää. Ehkä. Me sanotaan ehkä. Te sanotte, että ei saa. Vai saa? Kummasta sanoit? Saa. Sanotaan, ei saa. Ei saa. Okei, katsotaan. Mä sanoisin, että puolueellinen on ehkä väärä sana. Suomen peleissä minusta pitää tietyllä tavalla olla Suomen puolella, no niin, katsoa asioita Suomen kannalta. Niin. Se meni poikki. Joo. Kyllä mä annetaan pojille, että silloin kun Suomi pelaa, niin saa olla. Tuli samaan aikaan. Mutta mä lupaan, että teille tulee vielä helposti pisteitä tänään, jos on vähänkin mahiksia. Te ette halua, ei arvosta. Okei. Okay. Herrat Hillander ja Laaksonen, niin. Nyt teitä nyt herroiksi voi sanoa, mutta täällä voi sanoa näköjään mitä vaan tässä ohjelmassa. Elikkä, kuka näistä neljästä on sanonut tällaisen lausahduksen tai ollut tätä mieltä? Voi äiti, viekää Jukka äkkiä pois täältä. Tiedän. Kyllä se on selvä jo, eikö oo? No. Oo. No se on edelleenkin tämä Antero. No kyllä se taitaa olla siltä lipsahtanut tämmönen juttu. Liian helppoa. Okei. Kuka on ollut tätä mieltä? Krisse on nykyisin Suomen puolivirallinen blondi. Pitäisi meidän vastata tähän vai? Näistä. Ai meidän? Sä oot ite sitä mieltä. Se oli. Ai heistä joku. Joo, ei kun yleisö, tuo puoli yleisö, tämä puoli yleisö. En mä tiedä. Krisse on nykyisin Suomen puolivirallinen. On noloa, jos se on ollut minä, mutta en. Muista sanon, että en. Varmaan Antero. Oisko? Kaikki on Anteroa täynnä tänään. Sama kuin äsken. Se on Laaksis Jukkis, Jukkis Laaksis. Ai joo. Laaksosen Jukki. Okei. Sitten teille. Siinä on selostaja poikineen vierekkäin. Kuka on ollut tätä mieltä jommasta kummasta teistä? Että toivottavasti se ei nyt huuda. Olipas todella vaikea kysymys, koska mehän me Matin kanssa perinteisesti huuda kumpikaan. Raisuja miehiä. Raisuja miehiä. Sieltä tulee Mika! Jos se Laaksonen olet ollut sinä, niin yhteistyö alkaa olla aika vähissä. Nyt Skotti Hamehelmat hampaisiin! Ai, sentään! Mä en oikein jaksa uskoa, että se tästä keskipöydästä kyllä löytyy, koska nämä irvileuvat tuolla laidassa on. Laidassa on, mutta pitääkö toinen valita? Saako valita molemmat? Ei. Ei saa. Se Jukka kyllä epätoivasti
rääkyy sulle. No valitse sinä, koska sinähän meistä enemmän huudat kuitenkin. Jukka. Krisse. Niin. Niin. Oho. Viattomasti.